No niin, päivä. Nyt rillimakkarat syönti. Pari pakettia makkarata otin, niin maistellaan. En hiilosta ottanut. Sehän on hyvää makkaraa, mutta maistellaan nyt välillä muitakin. Ei kun tuonne kohti rillikatosta. Niin tämmöset makkarat nyt testi. Habanero Capanucci ja Wilhelmi Carolina Reaper Chili. Katoottaan, tukehuttaanko vai mitä tapahtuu. Kaverina on termaselli. Itikota ruppaa teillä mätässä ainakin olemaan. Pakko se on suojattu. Pian muuten reikiä tähän. Tehdään nyt tällä rillillä. Välillä. Tuon näköisiä ne on ruokilleen. Joo, antapa siinä rillaattu. Maistellaan kohta. Siinähän ne jo tirssuu. Kohta syyä. Kyytipoikana tätä rillisalaattia ja siinä appia nyt tietenkin. Juomista ei tullut mukaan, mutta koitetaan pärjätä. Anna vastuusti ja saldia. Tämä on hyvä. Tykkään. Eiköhän ne ruppe ole. Tuo taittaa olla joku ja nuo on varmaan habaneerot. Kai nyt kolme jaksaa syö. Annapa simaatti. Pannaanpas lasit pian, niin etten jää minun kyyneleet. Kyllä pakka. Tuo ehkä on habanero. Sillä jos aloitellaan, se on varmaan vähän kevyempi. Tähän ötökkö tätä. Tuo on kyllä hyvä. Ei ole liian tulin. Just sopii. Ehkä. Yksi on hyvä se chili sulatejuusto Wilhelmi, se on kanssa makoisa. Napas sinapin kanssa. Niin kuin olen sanonut, en minä hirveän tulisen ruoan ystävä ole, mutta nyt tuli joku himo näin. Mitäs työ tykkää rillalla kesällä? Makkarata vai lihoa vai kasviksia vai omo nahkoa vai? Makkara on hyvä. Pihvi on pihvitti ok. Ja hampurilaista ne tulloo hyvät rillissäkin. Onkohan tuo se Carolina Reaper? Suottapa olla.
Maistettavasti. Nasinappi. Tämä voi olla tulinen minun makkuun. On tämä tulisempi mitä tuo habanero. En tiedä onko mulla makuaisti mennyt vaan. No on tuossa kyllä potkua. Minun tarpeessa. Tää ei tuo pahaa. Joskus tämmösen paketin vuosia sitten ostaa silloin kun ne tuli, niin tuntui, että se oli tosi tuli. Räkää irto. Perhana kun. No on hyvä. On tämä tulinen. Tämä nyt ei varmaan maistu mihin tästä. Olis aina hiilossi otto tuo. Ampiainen pörpättää jos. Älä pistä minun. No niin. Painu persiisse. Heti lähti. Tämä on hyvä, että mä oon habanero. Ehkä tuo riipperi on vähän liian tulinen minun mukaan. Se sulaten juusto chili on semmonen just sopiva ehkä. Eikö se Lidlissä on se tulinen makkara kannassa? Mikä saakeli? Inferno vai mikä se? Olis kyllä mennyt neljäs sivu. En kehtoo nyt ennen hakke. Syön tuosta tuota kasvista. Viime kesänä mä rillasit vähän. Ei pihviä ehkä kertookaan. Muutaman kerran makkara. Pitäis nyt koottaa vähän ryhdistäytyä. Tämä on tämä chili rillisalaatti. Tämä on hyvä. Ongelmia.
Mitä ootte näistä makkarasta? Ootteko syöt? Onko hyviä? Tai mikä on teidän lempimakkara? Kertokka. Ja tilloahan kanava ja kahtele videoita, jos siltä tuntuu. Tai jo lähtee maitoa juomaan nyt. Palaattaa.